Joo, tosiaankin mä oon Jehovan todistajien sisar eli kuulun Jehovan todistajien järjestön edelleenkin ja olen kuulunut tähän järjestöön jo lähestulkoon 35 vuotta. Tähän 35 vuoteen sitten tietysti kuuluukin aika paljon kaikenlaista, kaikenmoista ja ehkä ei voi mennä ihan niin suoraan siihen asian ytimeen, minkä takia on ihana tulla kuulluksi taustasta sen verran niin, että mulla on ihania lapsia. Mun mies ei kuulunut Jehovan todistajien järjestöön. Kun mä tulin joskus järjestöön silloin, tämähän oli mulle parasta maailmassa, mitä mä tiesin. Ja nautin olla Jehovan todistajana. Sitten kuitenkin mulla oli saman aikaan kotona perheessä ongelmia ja siinä kuului tosi paljon väkivaltaa. Semmoista väkivaltaa, mikä oli jos mä ohjelman lääkärit sanoja, niin lääkärit sanoivat, että se mun tuuri ei voi jatkuu loputtomasti, etteikö mulle satuisi jotain tosi ikävää tai että mä kuolisin. Ja pitkälti toistakymmentä vuotta, 15 vuotta, ollaan siis tänä päivänä erottu tästä avioliitosta. Mutta silloin siihen liittyy tosi paljon perheväkivaltaa ja siellä voisi lapset tosi pahoin ja he ei ymmärtänyt, että miksi vaan äiti ei lähde. Ja itse sitten voisin tosiaankin todella pahoin ja olisin tarvinnut siinä sitten varmasti jonkunnäköistä tukea siihen asiaan, että kun on Jehovan todistaja, niin mehän ei erota avioliitosta muuta kuin haureuden perusteella. Ollaan siellä avioliitossa ja ollaan uskollisia. Siis hirveän hyveitä, mistä mäkin silloin pidin kyllä. Mun mielestä tuli aivan ihanaa sitten niin, että jonkunnäköistä semmoista, että on löytänyt se elämän tarkoituksen ja että on oma uskollinen vaimo, mikä ei ole tänä päivänä yhtään niin itsestäänselvyys. Ja se olisi varmaan ollut vielä hienompi tunne, jos se toinen olisi ollut Jehovan todistaja, niin olisi ajatellut niin, että meillä on tämmöinen yhteinen juttu, että voidaan luottaa niin, että hän luottaa minuun ja mä luotan häneen. Mutta mä silti koin sen niin, että varsinkin kun mun mieskin tiesi sen niin, että mä noudatan niitä Raamatun periaatteita niin vahvasti, no hän käytti niitä tietysti vielä hyväksikin, kun hän tiesi, että mä noudatan niitä Raamatun periaatteita ja osasi aika hyvin näitä Raamatun kohtiakin siterata, mitkä vaan hänellä oli eduksi ja sattui sopimaan hänellä missäkin tilanteessa. Siinä oli sitten sillä tavalla niin, että kun siellä oli sitä väkivaltaa, siellä oli paljon mustasukkaisuutta ja kun elää tämmöisessä parisuhteessa, missä on väkivaltaa, niin siinä käy sitten sillä tavalla niin, että ainakin mulle kävi niin, ja voisin kuvitella tunneihmisenä naisille ja miksei miehillekin ihan yhtä lailla voi käydä sillä tavalla, että ne samat kädet, mitkä satuttaa sua. Siitä sukupuolielämästäkin tulee tosi kylmää, aina kun ne kädet koskee, niin ne ei tunnu hyvältä. Päinvastoin sitä jännittyy ja menee ihan semmoiseen ihmetilaan, että siitä on sitten semmoinen kosketuksen mielihyvä todella kaukana. Ennemminkin siinä on semmoinen niin, että yrittää sille toiselle näyttää tai esittää sellaista, että ne ei olisi vastenmielisiä. Jotenkin musta tuntuu niin, että kyllä hänkin taisi se sitten oikeasti kyllä tietää. Mutta ainakaan ne ei tuntunut hyvältä. Niin sitten se tarve kuitenkin mulla oli. Ei se ollut mihinkään musta hävinnyt. Mä halusin, että mua halutaan, mä halusin niin, että mua suojellaan, mä halusin, että mua pidetään hyvänä. Ja mä halusin niitä ihan kaikki samoja asioita, mitä kuka tahansa nuori nainen. Ja oli vaan sitten sillä tavalla niin, että kun sitä väkivalta oli jatkunut ja aina enempi, niin aina enempi myöskin kasvoi sitten se vastenmielisyyden tunne. Ja sitten se lopulta meni sellaiseksi, että kun se toinen aivan varmasti myös tiesi sen niin, että mitä sä tunnet, että kun sä oot muuttunut, etkä sä voisi itse mitään. Siis sille ei voi mitään, että sulla on semmoinen, että se pitäisi kokea, että jos ihminen on kokenut semmoista väkivaltaa, mitä minäkin, niin se on vähän niin kuin joku, muthan olisi sisäisesti tapettu, niin ihan vähän sama kuin joku ihminen olisi tappanut jonkun ja sitten sä tiedät niin, että sun pitäisi olla läheisissä tekemisissä sen tappajan kanssa, niin että sä siihen luottaisi.
Sitten kun elät semmoisessa tunnekylmyydessä vuodesta toiseen ja sä oot uskollinen, ei ne tarpeet sieltä sitten kuitenkaan mihinkään häviä. Ja en nyt puhu pelkästään niistä seksuaalisista tarpeista, vaan höyhyyden tarpeesta, läheisyyden tarpeesta, kosketuksesta, huomioimisesta, kaikesta tästä. Ja tietenkin sekin kuuluu siihen asiaan, se seksuaalinenkin puoli. Mutta mun kohdalla nyt ainakin oli sillä tavalla niin, että aina enempi ja enempi tuli niinku polttava tarve siitä, niin että toisen ihmisen kosketuksesta. Ensin oli pitkän aikaa sillä niin, että kun kuitenkin ammattiauttajat ja ihmiset niin puhuu sen puolesta, että mun olisi pitänyt erota. Ja Jehovan todistajan järjestössä mä olin oppinut siihen niin, että tätä vaikea selitä nyt ainakaan mitenkään lyhyesti, mutta mä voisin siterata tuota Raamatusta montakin kohtaa. Kuitenkin niin kun siellä on se, että ollaan uskollisia joka ikisessä tilanteessa. Eli mä näin sen tilanteen niin, että mä oon sidottu tähän ihmisen ihan koko loppuelämäni. Ja ainoastaan jos tämä toinen ihminen tekisi joku haureuden, niin sit mulla olisi sen perusteella oikeus siihen avioeroon. Tänhän sitten tämä toinen ihminen myöskin tietää, eikä ole semmoista velvollisuutta kertoa, että on pettänyt. Ja ei varmaan tuntisi semmoista tarvettakaan kertoa, kun varmaan tietäisi, että miten siinä käy. Mutta ei meillä ole sellaisesta sitten kyse ennen paljon uskottomuudesta, että meidän kohdalla ei ollut niinku tämmöinen asia. Mutta kuitenkin Jehovan todistajien järjestössä ollaan uskollisia puolisolle, vaikka se toinen puoliso sitä ei sitten ansaitsisikaan. Ja se, minkä mä koin tässä tilanteessa semmoinen, että kuin niinku vihainen ihminen voi olla. Mä tunnen sen vihan määrän edelleenkin. Olen järjestössä, mutta mä tunnen vihaa niitä veljiä kohtaan, mitkä kävi juttelemassa meidän kotona siitä, miten väärin se on, miten hän kohtelee minua. Ja saivat ehkä hänet nyt joksikin aika vähän rauhoittumaan, mutta niin, kun ei ole kerran veli, niin ei sitä kuuntele niitä asioita samalla tavalla, samalla korvalla. Mutta mä kuuntelin sitäkin enemmän. Ja jos sen kiteyttäisi jonnekin hirveän lyhkäiseen versioon, niin mä sanoisin niin, että mut lukemattomia kertoja ympäri puhuttiin pysymään siinä avioliitossa. Lukemattomia kertoja. Ja mun annettiin ymmärtää, mulle paljon siterattiin kohtia, missä niin kuin ihminen on kokenut marttyyrikuoleman. Mä jopa tunsin niin sillä tavalla niin, että joku kerta kun mä kuolen siihen, niin mä oon tehnyt marttyyrikuoleman, niin mä sitten pääsen sinne paratiisiin. Että se on sen arvosta sitten vaikka tulisi tapetuksi. Mutta niin. Tunnen tänä päivänäkin ääretöntä vihaa sitä, että mut pistettiin kuitenkin toistakymmentä vuotta pitkälti niin puhumalla olemaan siinä avioliitossa, missä sitten yhtä aikaa voin koko aika pahoina ja ne mun sisäiset ja fyysiset ja henkiset tarpeet oli vaan koko aika voimistumassa, että joku tulisi ottaisi syliin. Sitten tulikin semmoinen tilanne niin, että tapasin sitten tämmöisessä yhdessä, en yleensä päässyt kotoa mihinkään, mutta silloin olin sitten päättänyt lähteä kouluttautumaan ja siellä sitten yhtäkkiä, koska mä en ole edes tajunnut, että niin oli käynyt, niin mä huomasinkin siellä koulussa niin, että mä oonkin viisas. No, mä olin sen kyllä aikaisemminkin tiennyt, mutta kas kummaa, kun yhtäkkiä mä tajusin, että mä oon viisas, koska mut oli niin aivopesty siihen, että kuin tyhmä mä olen. Ja mä uskoin niin kuin sen, ei mulla mitään mut vaihtoehtoakaan kuin, että mä oon tosi tyhmä. Että mä yllätyin ihan hirveästi siellä, että mä oonkin viisas. Ja mä tulinkin sitten sieltä kurssin parhaana pois. Ja se oli semmoinen vuoden kestävä reilu. Sitten myöskin se niin, että siellä sitten oli tämmöinen vastakkaisen sukupuolen edustaja, mikä ei ollut Jehovan todistaja sitten tietenkään. Ja hän osoitti mulle tosi paljon mielenkiintoa ja sain tietää, kuinka kaunis mä olen. No, en ollut tiennyt sitäkään, tai olin siis tiennyt, mutta en ollut tiennyt, että mä olin kadottanut tuommoisen tiedon niin kuin päästäni kokonaan, että mä sitten huomasinkin, että mä viehätin toista ihmistä ja kaiken sen niiden vuosien jälkeen tuntui tosi semmoiselta, että joku huomaa ja kehuu ja kannustaa. Ja mä olin sisar kuitenkin, niin mä taistelin noita tunteita vastaan sitten ihan läpi sen koko kouluajan. Ja sitten vaan kävi sillä tavalla niin, että kun se koulu oli päättynyt, niin
voin sanoa, että mä miettisin sitä asiaa, että sitä ei voi sanoa, että se olisi ollut hetken mielijohde, mutta se oli ennemminkin sen, niin kuin sen vuoden ajan ollut semmoinen vuoden kestävä kiusaus, mikä oli niin, että iso haave, että toinen ihminen koskettaa, ottaa syliin halaa ja niin edelleen, niin sitten siinä kävi niin, että mä petin mun mielestä. En ole sitä ylpeä edelleenkään. Sen miehen ja mun välinen suhde katkesi, koska mä kaduin niin hirveästi sitä, mitä mä olin mennyt tekemään. Ja sitten musta tuntuisikin sit sen jälkeen sellaiselta niin, että siinä kävi sitten tietysti sillä tavalla niin, että menin ja sitten tunnustin tämän kuitenkin sit heti, että mitä mä olin mennyt tekemään. Mutta joo, se suhde siihen toiseen miehen oli katkenut, että se ei sitten ollut semmoinen todisteen kannalta mikään ongelma enää. Kun ei se kerran jatkunut, niin asia voitiin sitten käsitellä sillä tavalla, mutta he odotti niin, että mä menen ja tunnustan. Tai he sanoivat, että mun pitää tunnustaa se mun miehelle. Se oli tosi kauhea paikka niin, että se piti tunnustaa, koska mä pelkäsin, että mitä sitten sen jälkeen seuraakaan. Ja kyllähän siitä sitten seurasikin. Sitten, kun tietenkin siitä tuli se, että se kuulustelu, tai mä sanon sitä kuulusteluksi, en tiedä mikä sen oikein nimi nyt sitten on, kyllä mä sen tiedän, mutta nyt tunteet sen verran pinnassa, että unohdin tämän sanan. Niin, mä oon syntynyt semmoisessa kodissa ja siihen aikaan, milloin niin kuin kaikki tämmöiset keskustelut ja kaikki on ollut vielä tapuja. Ja olen ollut sitten estynyt edes oman miehen kanssa puhumaan sellaisista asioista. Ja varsinkin sitten tässä mun avioliittotapauksessa hirveän paljon lämpimiä juteltu. Niin sitten yhtäkkiä mä olinkin tilanteessa, missä niin kun en ole edes oma äidin kanssa voinut puhua tai omien sisarten tai parhaan ystävän tai kenenkään kanssa. Ja yhtäkkiä mä olinkin tilanteessa, missä mä oon siellä yhtäkkiä niin kolmen aikuisen miehen kanssa niin pienessä kopissa juttelemassa niin kuin siitä, että mitä on tapahtunut. Joudut kertomaan niille ihan yksityiskohtaisesti, seikkaperäisesti, mitä on tehty. Ihan yksityiskohtaisesti, että mitä on tehty. Ja jos ajatellaan niin, että ihminen on ollut uskoton, niin mä sanon tässä välissä jo niin, että tämä mikä niin kuin mulla, mitä mä tänä päivänä ajattelen, niin terveisiä sinne Jehovan järjestölle suoraan. Teidän ei tarvitse tietää yksityiskohtia. Ei oikeasti. Jos on tapahtunut tässäkin tapauksessa, kun tiedettiin, että oli tapahtunut yhdyntä, niin se olisi ollut riittävä peruste. Mun mielestä on niin kuin suunnaton vääryys, että niitä pitää kertoa teille yksityiskohtaisesti, niin seikkaperäisesti. Ja terveisin myös teille sisaret, että teidän ei oikeasti ole pakko. Vaikka se tuntuu siltä, että se on pakko, niin ei ole pakko. Semmoinen tunne mulla oli, että kun mä oon hirveän avoin, rehellinen, seikkaperäinen ja niin edelleen, niin sitten mä pääsen mahdollisimman vähällä sanktiolla siitä pois. Mutta mä en ymmärrä, että kukaan tekee siitä tiedolla mitään, jos mä kerron niin, että miten hän on suurellut mua ja miten hän on riisunut mut ja onko mä ollut kokonaan ilman vaatteita tai niin edelleen. Ja mitä hän on hyväillyt. Millä hän on hyväillyt, onko siitin mennyt vakinaan ja niin edelleen. Että kun sä oot jo kerran kertonut, kun sä oot tunnustanut, niin sä oot kertonut, että mitä on tapahtunut. Silloin sä saat kertoa se sille niin sanotusti, kun sä valitset seurakunnassa jonkun veljen, niin että kenelle sä menet tunnustaa sen. Silloin sä kerrot ensimmäisen kerran. Sitten kokoontuu oikeuskomitea ja siellä on kolme mieshenkilöä, kenelle sä kerrot. Mä pyysin niin, että mä saan ottaa mukaan jonkun sisaren, mutta se ei käy. Sisaret ei voi olla oikeuskomiteassa, joten siellä on oltava yksin. Ja jossain vaiheessa oli semmoinen tilanne sitten niin, että mä pyysin sinne myös mun miehen mukaan. Mutta hänkään ei saanut tulla, koska hän ei ollut Jehovan todistaja. Ja niin, jää vaan arvailtavaksi, että miksi näin on. Ja nöyrännyt sisarena mun olisi pitänyt varmaan olla hirveä semmoinen alistus siihen niiden päätökseen, niin mä sitten pyysin vielä, mä tein siitä valituksen. Ja sitten se kokoontuu vielä niin kuin uudestaan, sitten sinne tuli uusia ihmisiä. Ja olisi niin, että se yksi vaihtuu. No joka tapauksessa sitten tuli uusi ihminen tuolta haaratoimistosta Peteristä ja taas sama asia käytiin läpi. Voisi ajatella, että kuulija ajattelee niin, että oma olisi syy. No joo, näin jälkeenpäin ajatellen, kun tiesi jo niin,
sitä vaan halusi niin kovin olla järjestössä, ettei tule erotetuksi, niin sitten oli valmis niin semmoisenkin nöyrytykseen. Ja voi kuvitella sitten, että siis se tuntuu niin kauheata, että siis se on jotain niin kauheata olla siinä 3 miehen edessä kertomassa. Ja ne veljet ei näe siinä mitään väärää. Ne vaan istuu siinä, kuuntelee ja kyselee lisää ja tenttaa ja punnitsee sua niin, että itkeksä ja kaduksä ja kaiken siinä keskellä koko ajan niin kuin tuo syyinen olo ja häpeä ja sit sä et ole tottunut tommoseen keskusteluun ja et sä ole pystynyt ikinä kenenkään kanssa puhumaan tuommoisista asioista ja yhtäkkiä sun pitää kertoa se yksi ainut hairahdus niin kaikille, tai siis niille 3 veljelle. Mä en voi toivoa, että yrittäkää kuvitella sellainen tilanne niin, että sitten joudutte mennä vielä tuommoiseen teon tunnustamaan ja tuommoisissa olosuhteissa ja niin edelleen, niin se on jotain ihan järkyttävää. Mä en edes tiedä mitään, niin kuin, mikä ton jutun tarkoitus on niin, että pitää niin kuin ylipäätään tietää kaikki niin seikkaperäisesti joka ikinen asia, mitä sä oot tehnyt tai tekemättä jättänyt. Mä sanoisin niin, että nyt kun tässä on tullut käyty psykiatrilla kaikista asioista juttelemassa, niin ensinnäkin sä valitset pääosin varmaan sun psykiatrin ihan itse. Ja kun sä meet sinne, niin siellä on yksi ihminen ja sitten se on yleensä joko sohva tai nojatuoli, missä istutaan mukavasti ja siellä on semmoinen tietynlainen tunnelma luotu, että ihmisen on helpompi avautua. Mutta sitten kun ajattelee niin, että menee tämmöisen pienen koppiin pyöreän pöydän äärelle 3 miehen kanssa, niin onhan se niin kuin melkoinen asetelma naisena nimenomaan jutella vastakkaisen sukupuolen edustajalle sun elämän kipeimmästä asiasta, että sä oot nyt tehnyt jotain sellaista, mikä niin kuin estää sun paratiisipaikkaan pääsyn. Niin mä sanoisin, että jos mut olisi raiskattu, ja mä olisin tässä videokuvaamassa semmoista, että mut on raiskattu, niin mä sanoisin niin, että te raiskasitte, siis terveiset sinne veljille. Kuitenkin niin, että jos mut olisi raiskattu, niin te raiskasitte mut uudelleen. Ja mua ei ollut raiskattu. Mua olisi avioliitos tehty sekin. Silloin kun mä päädyin tähän uskottomuuteen, niin se oli mun oma valinta siinä tunnekylmyydessä. Mut te raiskasitte mut. Ja mulle jäi niin kuin ikuiset tarveet siitä, että mut pakotettiin olemaan siinä avioliitossa. Mä menetin mun elämästä mun parhaat vuodet, vaan se, että mulla olisi ollut mahdollisuus saada martyrikuolema. Ja olisin noudattanut Raamatun periaatteita, että en ero. Ja on vihainen siitä niin, että mä oon niin tunneihminen, ja minkä te tiesittekin. Sen takia te vetositte minuun, ettei sitä avioeroa tulisi. Te tiesitte, että mun tunteihin voi vaikuttaa. Teillä ei ollut oikeutta tehdä niin, ja mun ei olisi tarvinnut mennä sinne keskusteluun niin ilman jotain sisarta tai vaikka sitä mun miestä. Siihen, että sitten lopulta meille tuli ero, niin siinä vaiheessa oli sellainen sitten, niin kuin, että joku ihminen pitää löytää. Että nyt mä haluan sen ihmisen lähelle, mikä niin kuin ihan halaa mut rikki ja hyväilee mut ihan puhki ja rakastaa mua silmittömästi ja aina ja ikuisesti. Ja mä saan sen kaiken, niin kuin, mitä mä menettänyt siinä pitkän avioliiton aikana. Ja tarve oli sitten niin kova, että luulin löytäneeni semmoisen ihmisen. Ja koska ovat Jehovan todistajia, niin sitä esiaviolista seksiä tai mitään muutakaan, hänkään ei ollut Jehovan todistaja, niin ei saa harjoittaa. Ja se on tosi rajoittunutta se muutenkin, että kun seurustellaan, niin ei saa olla kahdestaan ja niin poispäin, niin siinä ei olisi mitään muuta vaihtoehtoa sitten ollut tai olisihan ollut, mutta päädyin kuitenkin tekemään sillä tavalla, että menin hänen kanssa tosi nopeasti naimisiin. Ihan kuukausien sisällä menin hänen kanssa naimisiin ja hänellä oli samoja taipumuksia. Hänellä oli samoja taipumuksia kuin tässä tällä mun edellisen miehellä, että mä jollain tavalla magneetin lailla sitten etsisin itselle tämmöisiä ikäviä suhteita. Ja sitten hän oli narsisti ja alkoholisti. Ja se en kerinnyt sitä. Hän oli hyvin oppinut kätkeen sen oman alkoholismin.
Mutta joo, se on suurin häpeä, mitä mun elämässä on tapahtunut se suhde. Ja edelleenkään kukaan ei saa mainita mulle sen ihmisen nimeä. Niin se kesti lyhyemmän aikaa, se oli ohikiitävä hetki. Kuitenkin meidän suhde kesti 2,5 vuotta. Siitä kun ensi kerran tavattiin ja siihen kun me erottiin. Ja sitten kävikin sillä tavalla niin, että kun se oli semmoinen myrskyisä suhde ja olin siitä sitten jo silloin päivänä kuulin sitten, että hän on alkoholisti ja näistä narsistisista taipumuksista kuulin sukulaisilta ja järkytyin ihan hirveästi, että mihin soppaan mä oon sitten itteni pistänyt. Jos mä olisin sillä hetkellä saanut niin mitätöidä se avioliitto, niin mä olisin mitätöinyt. Mutta taas oltiin siinä, että oltiin naimisissa. Ja samat avioliitolliset perusteet kuin aiemminkin tietenkin. Mutta tällä kertaa mä olin vahvempi niin, että mä tein melko nopeasti niin kuin lähdin henkisesti tekemään sitä niin, että mä haluan siitä suhteesta eroon. Ja sitten jätinkin eropaperit niin, että jos ajatellaan, että me oltiin puoli vuotta seurusteltu ja mentiin naimisiin, niin oltiin sitten oltu varmaan reilu vuosi maksimissaan naimisissa, niin jätin avioerohakemuksen käräjäoikeuteen. Ja niin, jätin paperit käräjäoikeuteen. Sitten hänellä oli tämmöinen asianajajaveli, millä oli valtakirja tästä mun miehestä. Ja hän sitten ei pitänyt enää sitten, sen jälkeen kun mä halusin erota, niin minusta sitten yhtään, niin hän halusi, että se avioero, niin kuin, että meillä tulisi nopeasti se ero sekä ihan kaikki tavoin henkisesti, fyysisesti ja lain mukaan ja niin edelleen. Mutta siinä kävi sitten sillä tavalla niin, että tämä mies oli mulle sitten taas niin hyvin vetova ja osasi hyvin puhua ja oli puhumassa mua siitä sitten, mitä lähemmäksi se tuli se avioeron päättymispäivä, niin kuukausia sitten oli hirveän kilttinä ja hellänä ja hyvänä ja päädytti sitten sänkyyn. Käytetään semmoisia päiviä kuin helmikuun 14. päivä. Päädyttiin sänkyyn. Ja sitten mulle tuli käräjäoikeudesta paperit, niin vaikka 21. päivä helmikuuta, missä ilmoitettiin, että meidän avioero on astunut voimaan. Eli minun silmissä mä olin edelleen naimisissa, koska avioero ei ollut astunut voimaan. Mutta lain edessä se oli päättynyt silloin pari päivää aiemmin. Kyllä siinä ehkä oli muutama päivä enempi kuin ne pari päivää, mutta joka tapauksessa ihan päivistä oli kyse, että mä olin sitten tehnyt haureutta, koska en ollut enää naimisissa, niin hän ei ollut mun mies enää. Siis mä en ollut Suomen lain edessä enää naimisissa. Mä olin ollut eronnut ja mä olin päätynyt hänen kanssaan sänkyyn. Mutta Jehovan todistajien silmissä mä olin tehnyt haureutta, koska mä en ollut enää naimisissa. Ja mä olin mennyt naimisiin sänkyyn tämän miehen kanssa, mikä oli siis ollut mun mies, mitä mä kuvittelin, että hän on jo edelleenkin. Mutta sitten, että Raamatussa sanotaan niin, että Jehovan silmissä olla naimisissa niin kauan, kunnes toinen tekee haureutta. No, itse näkisin sen niin, että Jehovan silmissä me oltiin edelleen naimisissa, vaikka me oltiin Suomen lain edessä erottu. Mutta ymmärrän toki sen niin, että noudatetaan Suomen lakia ja lain mukaan en ollut enää hänen kanssa naimisissa. Siitäkö sitten se mun elämäni helvetti sitten lähtikin liikkeelle niin, että tämä mies meni sitten ja kertoi sen niin, että kuin me oltiin oltu sängyssä. Mutta piti hyviä suhteita yllä Jehovan todistajiin ja veljiin. Ja lopputulos oli se sitten niin, että taas istuttiin oikeuskomitean edessä. Ja toista kertaa elämässä sitten menin ja joudun kertomaan heille, mitä siellä sängyssä tapahtuu. Se oli jotain, ensinnäkin, että siellä joutuu kertoa sen, että mitä siellä sängyssä oli tapahtunut. Miten se oli tapahtunut? Tehtiinkö se sormilla? Tehtiinkö se suuseksinä? Miten penis meni vakinaan? Ja itse asiassa niin sulkeutunut mä oon tämän jutun kanssa ollut. Mä en ole edes kaiken tämän sekamelskan keskellä silloin, mitä se tapahtui, siitä on kuitenkin jo paljon aikaa, niin en ole tajunnut sitä asiaa, että hän tuli sinne mun luo ja halusi hieroa mun hartioita. Ja mä olin siinä ilman vaatteita, koska hän oli siinä sängyllä luvannut hieroa, kun tein semmoista työtä, että
oli kaikki paikat jumissa tai oli nyt mikä tahansa, niin ainakin hän halusi hieroa mua. Ja hän oli ostanut jostain apteekista jotain ihmeöljyäkin. Siinä yhtäkkiä hän vaan sitten, vaikka mä kielsin, niin mä tajusin nyt vasta itse asiassa, kun mietin tätä tapaa, niin mä olin mahalleni ja hän raiskas mut ja mä en päässyt sit mihinkään, mä kielsin. Onpas ihme, että mä oon tajunnut tätä niin kuin ennen missään muodossa, vaikka näitä niin seikkaperäisesti käytiin läpi. Elikkä se oli se viimeinen kerta ihan selkeä raiskaus. Mä en halunnut sitä ja mä kielsin sen. Sitten mä olin siellä oikeuskomiteassa ja mä oon ollut niin hukossa siellä oikeuskomiteassa, että kun mä mietin, että miksi mä oon jonkun tämmöisenkin asian, niin kun mä oon joutunut kuitenkin seikkaperäisesti heille kertomaan. Se häpeän tunne, että mä oon taas siellä. Mutta silloin mä olin niin sokea sille niin kuin asialle, että mä en ole tehnyt mitään väärää, koska mä en ole tiennyt, että mä oon eronnut. Mutta sitä ei muuta uskottu. Ja kun mä soitin käräjäoikeuteen siitä asiasta, että kun sille oli määrätty se eropäivä, avioero on niin, että se menee ja on puoli vuotta, niin se astuu virallisesti voimaan. Mutta tämä lakimiesveli, se oli kiirehtinyt sitä meidän avioeropäätöstä. Ja sieltä käräjäoikeudesta kerrottiin mulle niin, että sitä oli kiirehditty ja meidät oli tuomittu avioeroon. Ja silloin se niin, että mä koin sitä niin suurta vääryyttä siitä tapahtumasta, että näin voitiin tehdä. Niin ainoastaan se, että mä en muista koko juttua, miten se niin kun meni, mä en ole ehkä suostunut edes sitä katsoa silmi sitä asiaa, mutta kun sillä ei ollut sinänsä mulle merkitys, mä näin vaan sen niin, että nyt mulle tehdään väärin. Ja mulla on vahva oikeuden taju. Mulla on vahva tunne niin, että jos muuta odotetaan Jehovan todistajana mitä tahansa, niin mä oon pyrkinyt noudattamaan sitä Raamatun periaatteita ja ohjeita. Ja ihmisiltä, mitkä pyytää, että mä pilkun tarkasti noudatan niitä ja että mä oon ollut kuuliainen ja vaarantanut oman hengenkin sen asian takia, niin nämä samat ihmiset petti mut. Ne uskoi ennemmin sitä ei-Jehovan todistajaa, mikä ei ollut veli. Eivät uskoneet sitä, koska mulla oli niin sokea usko siihen niin, että kun mä oon rehellinen, niin mua kuullaan, mulla on oikeudenmukaisia, mä osoitan katumusta ja mä pyydän anteeksi. Niin eipä siinä sitten niin mennytkään niin, että taas mä olin erotettu. Ja sit mä koin, että mä menen niin kuin maailman ääriin asti sen jutun kanssa, mutta se on tultava esiin se niin, että mä en ole voinut tehdä mitään väärin, kun mä en ole tiennyt. Ei voi olla synti mennä sänkyyn oman miehensä kanssa, jos luulee, että on vielä naimisissa. Ja muutenkin tämä kuulostaa niin muotoseikoilta, mutta silloin mä haavoituin. Mä haavoituin niin paljon niihin Jehovan todistajiin, että silloin ne petti mut. Sillä hetken ne petti mut, kun ne meni ja jätti mut siinä tilanteessa yksin ja erotti mut järjestöstä. Mä menetin sillä hetkellä puolet mun lapsista järjestön, en saanut olla heihin missään tekemisissä. He ei ollut mun tekemisissä, enkä mä saanut olla heihin tekemisissä. Ja lapset mä näin vaan kokouksissa. Ja he oli pettänyt, mut silti mä halusin tehdä kaikki oikein, että mä pääsen vaan äkkiä takaisin, koska mulla oli niin ikävä mun lapsia. Musta tuntui, että mä kuolin palalta aina enempi ja enempi, kun mä en nähnyt mun lapsia. Ja ikinä en päässyt kokemaan mun lasten elämän niitä vuosia, mitä mä olin erotuttuna, koska sitten kun tämä tapahtui mulle toisen kerran, niin mä lähetin sinne monia kirjeitä, missä mä osoitin katumusta ja pyysin anteeksi ja pyysin saada takaisin. Mutta sitten, että he oli kertonut sitten, että kun perheenjäsenet saattaa saada olla tekemisissä ilman erotusuhkaakin, niin mun lapsille oli kerrottu siitä, että mun kanssa ei saa olla tekemisissä, koska mä oon niin omistautunut sille saatanalle ja olen niin etääntynyt Jehovasta, että on henkisesti, hengellisesti hirveän vaarallista olla mun kanssa tekemisissä. Että mun lapset sitten noudatti sitä niin kirjaimellisesti, niin ihani lapsi kuin honki, ja tänä päivänä meillä on mitä parhaimmat välit, mitä voi ollakaan. Kuitenkin menetin, siis olin rehellinen ja en katso tehneeni mitään väärää, mutta sitten kuitenkin tulin raajoimalla mahdollisella tavalla rangaistuksi. Ja sinä päivänä, kun he petti mut, sinä päivänä he menetti mun luottamuksen.
Mä päätin tulla takaisin Jehovan todistajiin, koska mä halusin nähdä mun lapset ja lapsenlapset. Ja sillä tiellä mä oon tänäkin päivänä. Tuossa mainitsin, että on ollut yksin nyt sitten ikemmäksi kohta 15 vuotta, koska katoin, että jos mä olin päätynyt semmoiseen väkivaltaiseen suhteeseen ja sitten mä päädyin tuommoiseen toiseen kurjan suhteeseen, niin menetin myös sit siinä samassa rysäyksessä luottamuksen itseeni. Mä oon sanonut silleen niin, että jollekin tässä taisi olla joku psykiatri myös sanoi niin, että mä tuomitsin itteni elinkautiseen. Jos on psykiatri, kun hän sanoi, että edes Suomessa ei ole elinkautista, ja vaikka olisikin, niin sekään ei ole niin pitkä, mihin mä oon itteni laittanut. Mutta mä päätin silloin niin, että mä en osaa valita miestä, niin mä oon sitten yksin. Mä oon yksin niin kauan, että mä opin sen. Ja mä en anna itselleni oikeutta mihinkään suhteeseen, en isompaan enkä pienempään, koska mä en luota, että mä osaan tehdä oikeita valintoja. Jotenkin musta tuntuu, että mä sain tyydytystä vaan rankaisemalla itseäni. Ja se menettämisen pelko siinä koko aika, että jos mä menen ja teen jotain tyhmää, niin mä menetän mun lapset ja lapsenlapset uudelleen, ja sitä mä en olisi enää kestänyt. Joten loppujen lopuksi, kun sain vähän tukea ja apua perheen suunnalta, niin niitä oli pakko ottaa se käsittelyyn vuosien päästä, ja lähestulkoon melkein pakko oli hyväksy mut takaisin Jehovan todistajaksi. Ja nyt sitten ollaan Jehovan todistaja nimellisesti, mutta en ole sitä sydämestäni enää. Ja lähden heti järjestöstä pois, kun mä oon saanut mun perheeni sieltä pois. Tai en mä ole saamassa ketään pois, koska nämä päätökset pitää jokaisen tehdä itse. Mä oon iloinen niin, että mun perhekin on ruvennut näkemään ja avannut silmiä näkemään niin, että minkälainen tämä Jehovan todistajien järjestö oikeasti on, että ne tekee niin isoja päätöksiä toisten ihmisten puolesta, kuin esimerkiksi pistää olemaan hengenvaarallisessa perhetilanteessa. Senhän mun lapset on ihan itse nähnyt. Niin. Ja nyt kun ollaan aikuisia, niin he ymmärtää ja ollaan paljon juteltu todella paljon. Nyt asiat on ruvennut valkenemaan ja ollaan ruvettu näkemään sinne järjestön sisään, että kun Raamatussa sanotaan, niin että siitä tunnette niin opetuslapsista, kun se on rakkauskeskuudessa. Sitä äkkiä luulee, että siellä on, mutta todellisuudessa sitä ei ole. Siellä on vaan joukko ihmisiä, jotka manipuloi, ja sitten ne manipuloidut ihmiset. Ikävä kyllä, mutta tämä on totuus. Ajattelen niin, että en tiedä mikä tilanne olisi tällä hetkellä. Jos ne olisi silloin kuunnellut mua ja tukenut mua sen sijaan, että erottiin mut semmoisesta tilanteesta, minkä katon, että oli huutava vääryys. Jos se olisi luottanut, että mä en tiennyt sitä, että se avioero oli astunut voimaa, ja jotenkin käsitellyt se asian inhimillisesti, jos se olisi silloin osoittanut mua kohtaan myötätuntoa, lempeyttä, rakkautta, luottamusta, en tiedä tänä päivänä miten olisi. Se oli tuommoinen luottamus särjetään vaan kerran. Ja se oli niin kylmää kyytiä siellä pyörän pöydän äärellä silloinkin. Loppuun asti kuvittelin, että oikeus tapahtuu, mutta niin ei käynyt. Ja mä sain tosi pitkän tuomion, kun ajattelin, että menetin mun lapset ja lapsenlapset ja niiden elämän. Tänä päivänäkin, kun puhutaan, niin meidän välillä on semmoinen muistikatko, mistä mä en tiedä mitään. Ihmisen pitää antaa anteeksi, ja koska niin pitää tehdä, niin mäkin annan niin, että pitää. Mutta mä en tunne, musta ei tunnu siltä niin, että mä oon voinut antaa anteeksi. Ja mä oon tosi pahoillani siitä, että mä en voi antaa anteeksi. Epäoikeudenmukaisuus on semmoinen, mitä mä en voi sietää. Ja mun luottamus näissä asioissa voidaan pettää vaan näköjään kerran. Vaikka normaalisti mun luottamus ollaan voitu pettää, mutta se on voitu myös saavuttaa takaisin. Mutta tässä sitä ei edes yritetty. Vaan mun nöyryttämistä jatkettiin sillä, että en saa osallistua kokouksissa. Sain toki ruveta puhumaan, mutta se olikin sitten toinen asia niin, että ei mun kanssa puhuttu. Mutta kuitenkin. Ja se, että mä oon tänä päivänä edelleenkin nyt Jehovan todistaja, niin olosuhteet siihen pakottaa, mutta jos se vaatii tämäkin tilanne, että on Jehovan todistaja, niin nöyryyttää, että sä oot siellä. Vaikka sä tiedät, mitä kaikkea vääryyksiä ne tekee. Tämä hinta on maksettava, jos meinaa saada pitää lapset ja lastenlapset. Näin se vaan tässä järjestössä menee. Tämä on oikeasti yksi tärkeimmistä asioista, mikä tässä on vielä jäänyt mainitsematta. Kun sä oot Jehovan todistaja ihan koko sydämestäsi, niin sehän on tämä Jehovan todistajien pääpointti, että ellet sä kerro kaikkea yksityiskohtaisesti, tosi tarkasti,
ja avoimesti, mitään salamatta, mitään pois jättämättä, niin ihan juurta jaksain kaikkea mahdollista, mitä on tapahtunut, niin sä et pääse paratiisiin. Sä et ole voinut saada anteeksi, kun anteeksi saadaan vaan niin, että on kertonut kaiken. Ja jos sä jätät kertomatta sieltä jotain asiaa, niin sä oot sitten jossain vaiheessa, jos oot saanut anteeksi ja sut otettu takaisin, niin sä oot saanut ne, mitä sä oot kertonut. Mutta sä et ole edelleenkään saanut niitä, mitä sä oot jättänyt kertomatta. Ja siinä tulee helposti semmoinen tunne, kun sä istut, vaikka se olisi kuin vaikea paikka se pyöreä pöytä. Mä käytän siitä nyt semmoista nimeä, koska mun kohdassa oli pyöreä pöytä. Sitä on vaan niin kuin pakko. Sulla on semmoinen pakonomainen tarve vielä istua ja miettiä siinä, vaikka se on niin kauheeta kertoa niitä asioita, niin silti sun pää koko aikaa miettii, oon mä kertonut kaikki. Jääkö tästä vielä jotain kertomatta? Saanko mä nyt Jehovalta jossain vaiheessa tämän anteeksi? Pääsenkö mä takaisin? Ja jos sä muistat jotain, niin on niin kuin polttava tarve kertoa, ettei vaan jää mitään. Vaikka se on vastenmielistä kertoa ja se on vaikeaa kertoa. Mutta kun sä et saa anteeksi, etkä pääse sinne paratiisiin. Eli se on paljon tehokkaampi keino kuin mikä muu rangaistus. Niin sä menet silloin ja kerrot kyllä aivan kaiken mahdollisen. Ja sitten se aika vielä niin, että kun sä oot ollut erotettuna, niin sut odotetaan sitten erotettuna niin vielä sitä niin, että sun on käyttäydyttävä niin kuin, siis sun on tultava jokaisen kokoukseen. Vaikka sun on niin uitettu ja niin nöyryytetty olo kuin ikinä voi olla. Sun on tultava, sä et saa mennä, sun pitää mennä istumaan taane, melkein säkki päällä heitettävä siellä koko aika tuhkaa päälle. Kukaan ei tervehdi sua, sä ootko näkymätön niin kuin se laulu, että miksi kadulla mun ylikävellään. Niin mulle tulee aina siitä Jehovan todistajana oleminen mieleen. Niin sun pitää olla niin nöyrä käydä niissä kokouksissa ja tehdä parhaasi ja oikein suurennuslasia katsoa, että sä toimit oikein. Kun se aika, mitä sä olet sitten siellä niin sanotusti maailmassa, koska sä et ole järjestön sisällä ja sen rakkauden piirissä, niin sä olet maailmassa. Ja sun paratiisipaikka ei ole yhtään varma. Mä voisin sanoa niin, että nämä kaikki vuodet, mitä mä oon Jehovan todistajana ollut tässä tämän ikävemmän jakson puolella, niin voin sanoa niin, että ei ole maailmassa semmoista järjestöä, mikä olisi osannut hoitaa tämän homman niin fiksusti, että se on vierän kuin pässiä narussa. Siis mä koen, että se on semmoinen ympyrä, mistä ei ole mahdollisuus päästä sisälle eikä ulos. Se on pettämätön piiri. Suomen lain alla pystyy julmin tekoihin saamatta mitään rangaistusta. Tuhota ihmiselämiä henkisellä tasolla ja niin edelleen. Mä en olisi halunnut sanoa oikeastaan mitään negatiivista ja olisin halunnut löytää sieltä positiivisikin, mutta tämä oli nyt tämmöinen ikävä aihe. Tästä oli vähän vaikea tapahtumia palos kertoa mitään onnellista the-end juttua tähän. Mutta jos olette päässyt loppuun asti ja jaksanut kuunnella tämän ja se on herättänyt ajatuksia yhtään mihinkään suuntaan, niin mä oon tosi kiitollinen. Ja jos tästä oli vielä hitusenkaan jollekin apua, niin sitten tää on ollut jokaisen 5 minuutin arvoinen.